munkin täällä Tanskassa täällä takapialla. Hiekkalaatikko ja sitten täällä toinen mopo. Tässä. Täällä on. Ja sitten täällä on tällainen peräkärry, jonka pystyy ottaa täältä pois. Ouch. Noin. Ja sitten olen pannut tänne palloja, koska mä en löytänyt palloja. Nyt mä kyselen. Fat. Miten se sanotaan? Fatko. Fuck. Ta. Joo. En mä tiedä. Mutta fatkoja. Faktoja. Niin. Itsestäni. Ja... Jos... Mä kyselen sellaisista fatkoista. Ja... mitkä... mistä mä en niinku tykkää. Okei. Okay. Anna, palaa. Fakta 1. Jos sulla on sisko tai veli, kaksi niitä, jos sä oot kolmonen tai nelonen tai joku, niin sitten sitten niillä tulee aina riitoja ja sit sä et jaksa kuunnella niiden meteliä. Toinen fakta. Kaikki leirut menee rikki ja sitten ne leikki aina niillä. Ja sitten isi pitää meitä aina siivoa. Ja sit pojat ei siivoa, ne leikki ja sit mun pitää siivoa. Kolmas fatka. Vaikka kyllä me joskus isin kanssa kyllä kielletäänkin sua siivoamasta. Sanotaan, että poikien on pakko siivota, että Onerva ei saa auttaa. Mut kolmas fakta. Anna palaa. Kroatia käsi. Kolmas fatka. No pelkään amppareita ja kiinalaisia ja kukkakallikarvasia ja karhoja, kun aina pelkään ja sit hyttysiä, koska ne pistää ja ne hyttyset aiheuttaa niitä kokomia. Ja siksi mä en tykkää niitä. Niitä karpana surisee niinku amppari. Sit mä aina luulen, että se on amppari. Ja sit kiinalaiset, niin mä pelkään niitä, koska mä pelkään niitä. Ja sitten... Onko se neljäs fatka? Fatka. Mistä nyt mä sain se kaikki? Kun sun pädissä tai puhelimessa on loppumassa virta, niin sitten sä et kuitenkaan hyvin ehdi laittaa sitä siihen laturiin. Mm. Sitten sä sammuu. 30 sekkaa on liian lyhyt aika. Mikä tää on? Mikä tää? Eikö simpukka? Mitä täällä on sisällä? En mä tiedä. Onko siellä hiekkaa? Hyjettä. Jotain. Hyi. Se ei oo meidän simpukka. Mut meillä on kyllä oma simpukka. Me ollaan löytty. Viides fatka. Kun sataa juhannuksena tai niin, niin sitten ei oo mitään kumisaappaita mukana, jos on jollain yötä tai päivän juhannuksen. Niin sit sataa, sit menee poimii 7 erilaista kukkaa ja sit ne on möyhikössä. Sitten kengät kastuu läpimäriksi ja sit kaikki vaatteet kastuu. Mut mitä sit voi tehdä? No sit pitää vaan vaihtaa vaatteet, no se on ärsyttävää. Ja jos on kylmä, niin mitä sit pitää tehdä? Suihkussa. Mitä te teitte nyt, kun te olitte? Käytin kylmässä ja suihkussa. Ja saunassa. Koska... Onko se viides fakta? Joo, kuinka monta faktaa niitä tulee? 10. Aha, okei, toivottavasti mulla riittää tilaa. Noni. Anna palaa. Niitä.
anna palaa. Virus. Fakta. Puimi jotain kukkaa. Ja sit se onkin myrkyllään kukka. Ja sitten sit sun pitää mennä pesee kädet ja sitten sun poimit sen uudelleen ja sit sun pitää taas mennä pesee kädet. Kuudes onko se kuudes? Kyllä mun mielestä on kuudes joo. Kuudes fatko. Se on joku lelu tai lego tai niinku lelu on lattialla. Sitten et huomaa sitä ja astut sen päälle. Se on ärsyttävää. Seitsemäs fatka. Isi paukuttaa. Sitten se sanoo, että haistaa raikasta ilmaa. Ja sitten kaikki haistaa ja sit se on ihan hirveä. Mut kyllähän säkin teet niin. Niin, mutta mulla ei oo yhtä pahaa haju. Se on paljon pahempi. Voidaanko julkaista tämmöstä? Voidaan. Uh-huh. Joo, vähän hassu, mut ei se mitään haju. Kun sä oot rannalla ottamassa aurinkoa tai uimassa, sitten jos sun päähän kakkaa lokki. Ja sitten sun, jos sä et osaa uida, etkä sukeltaa, sitten sun pää on kokonaan linnunkakassa. Ja sitten se ehtii kuivaa ennen kuin sä pääset kotiin. Niin, mut eihän sulla nyt käynyt niin kuitenkaan. Niin, jos käy. Niin, no se olisi ärsyttävää, jos kävis niin. Totta. Aatos, älä. Poikki. Ei. Se oli seitsemäs fakta, eikö se ollut? Joo. Sitten kahdeksas fakta. Autossa on kova meteli. Pojat hitelee, niin sitten sua alkaa ärsyttää, sit hän kostaa. Ja sit ne herrastuu vielä. Joo, ja minä lyön sinua. Kauheeta. Ei saa lyödä. Lakma golf. En tiedä, mitä sä pelaat. Mä oon vähän ihmetellä, jos mä kiertelen koko ajan tän. Ja kääntelen vaan ympäri. Se on ihanaa. Tää on niin pehmeitä hiekkaa. Seuraava fakta. Onko se niin? Yhdeksäs. Mun mielestä on yhdeksäs. Eikö tehdään 12 nyt? Ei, kun nyt tehdään 10. No, kun sä istut, kun sä ajelet jollain pikkumopolla tai sellaisella, sit sä ootkin jo liian pitkä siellä, ja sit siinä on ärsyttävä ajella. Koska sit on liian pitkät jalat. Niin, kasvaminen on tietyllä tavalla aika kurjaakin. On kiva kasvaa ja sit välillä harmittaakin, että on kasvanut. Sitten, kun sulle annetaan synttärilahjaksi, oota, mikä fatka saa? No tää on nyt se 10. Okei. Viimeinen fatka. Elikkä 10. Eiku vielä yksi, vaikka 11. Joo, okei, okay, no. No sano nyt se 10. 10 faktaa. Toiseksi viimeinen fatka. Mä muutin mieltä. No, kerroksä sen. Messi taitaa asua Barcelonassa. Älä, se ei kuulu. Ehkä. No, Onerva, kerroksä sen. Sä pyöräilet pyörällä. Sit siinä on vähän kumia. Sitten se puhkeekin. Ja sit sun pitää kantaa koko matka se pyörä. No niin. Mut onks niin nyt käynyt? No ei. No ei. Mut se olisi kyllä kurjaa, jos niin kävis. Hop. Ja sitten vielä viimeinen. Tos viime
Suomessa se on niinku 2 fatkaa yhdessä. Eli oikeastaan se on sit se 12 faktaa. Joo. No, anna palaa. Sä laitat haravoit tai harjat lakkia, sitten se päättääkin katkea. Ja sit sun pitää laittaa se takas. Sit se katkee uudelleen. Sit sun pitää taas laittaa se. Niinpä. Älkää ihmetykö, jos tää nyt irtoaa. Jos... Ei Onervan päälle! Jos sä esimerkiksi harjat lattiaa ja sit sun veli heittää lattialle tai sisko roskan, sit sun pitää siivota se, kun sä oot just valmis. Mut miksi sun veli tai sisko itse ei siivoo sitä? No, koska ne on ihan välillä. Mitäs siihen sanoo Aatos? Miksi sä et itse siivoa? Siivoanpa. Ei ku Aatos. No minä kyllä siivoan kaikki mitä. Niin vaan. Hei! No siivoatko sä noikin hiekat, jotka sä potkit sieltä ulos? Joo, siivoat varmaan. Kyllä. No niin, siinä oli 12 faktaa Onervasta. Siinä oli 12 faktaa. Ja muistakaa tilata mun kanava. Joo, mikä mun kanava on nimi. LPS Tiikerikissa. Ei oo. Ei oo, se on Kaisa Takkula. Äidin nimi. Yes. Äidi. Ja sitten näin mä potkasin. Jos te käsistä taas videosta, laittakaa peukku pystyyn. Yes. Ja nähdään ensi videossa. Moikka! Moikka! Huppaa tää! Haluatko sulle iski moikata? Äiti, katoppu sun puhelimesta.